Sulla no nyt kuulostaa. Ei ollutkaan vielä lompakko. No nyt ihan turha sinne alkaa silleen säätää, koska kyllä mä omat tiedän. Yritähän löytää. Ja ei tässä nyt ole mitään sillä tavalla normaalia. Tässä joutsissa hyvin. Eli siis avaimet kotia on. Ja sitten maksut. Tämä varmaan hukannut kaikkihan tuossa menen nurleen. Äsken oli tässä. Eikö niin? No niin, sitten. Ei, voi ei. Olisiko se parempi, ei, että mä siis ei, koska totta kai. Kuuntele nyt. Kuuntele nyt. Kuuntele. Näin ei ole rahaa ja kaikkea. Ei kun kuuntele. Olisikohan se parempi, että mä katon läpi sen. Kun sä oot niin kännissä, että sä et löydä mitään. Mut siis koska... Ei katsopas mitään, koska... Anna mä katon sen sulla, katot tän koko laukun läpi, koska sä et löydä sieltä mitään. Tässä menee koko yö. Oikeesti. Tässä menee koko yö. Ei. Nimenomaan se, tässä on se juttu se, että koska mä niin näen, jolla on tämmöinen tilanne ihan kohtalainen, sitten se näin voi käydä. Onko se ihan varma, että sulla on nyt takin taskussa? Kato nyt. Joo, on ihan varma, että mä ihan sentään konkurssissa. Ei kun katso takin taskusta. Mä katson tän. Et se nyt sitä Lehti. no niin, siellä niitä on niin. Ja sitten... Toinen lehti. Joo. Pussiaikataulu. Niin. Pipo. Lusikka. Ihan Kuitti. turha Visa-elektroni. sitten. Kato mikä löytyy. Löytyy heti. No niin, elikkä... Ja se juttu on se vaan pappanee tavarat takaisin sinne sitten, että... Ei se ole se juttu, etteikö mä voi maksaa, mutta on ystävällinen laittaa mun tavarat takaisin sinne. Joo, ota hetki. Mä laitan ne sinne ihan just takaisin. Noin. Siitä lehdet. Olkaa hyvä. Pipo ja lusikka. Hyvä sitten. Saat vielä, älä lähde, saat korttis takaisin. Tosta. Ootas mä kirjoitan tähän Ei se väliä. Mä kirjoitan tähän sulle kuittiin vaan nää nimet, että... Älä, sun kortti tuossa vielä. Ai jaa, elikkä mikähän on, kuinka paljon mä oon niin maksanut siitä? Ei, tää on ihan ok. Ai. Lue aamulla toi viesti, minkä mä kirjoitin sulle tähän kuittiin. Ei mitään pahoja fiiliksiä, mutta... Joo, elikkä siis mä maksan niinku parikymppiä niinkään. Niin justiinsa. Se on ihan ok tää. Eikä, mä oon ihan oikeesti kiinnostunut, että...
Ei muuta. Parikymppiä niinkö vai? Niin justi, 19 € maksoi kyyti tuolta Tikkurilasta tänne Tammistoon. Että. Kiitos. Jes, moi moi, hyvää yötä. Sellaista.